on särkynyt. Suuri on murhe, Herra on poissa nyt. Tahdoimme Herran seurassa vaeltaa. Rohkaista muita, hoivata uupuvaa. Hän antoi meille toivon ja tehtävän. Aurinko sammui, luotamme lähti hän. Mahtoikohan tämä olla hyvä ajatus? Sotilaat vahtivat hautaa kuin haukat. Me menemme hautaan, sanoivat sotilaat mitä hyvänsä. Niin kuin maa olisi niellyt kaikki ne miehet, jotka kulkivat Jeesuksen seurassa. He ovat poissa tolaltaan ja pelkäävät. Pietari häpeää silmät päästään. Ei ihme, että häpeä. Mies väitti, ettei tunne Jeesusta, vaikka oli juuri vannonut, että ei koskaan häntä kiellä. Pietari Parka. Sen tapauksen jälkeen hän on ollut kovin vakava ja poissa oleva. Minun käy häntä sääliksi. Niin, mutta sinä olet ollut ihmeen rohkea. Aina siitä asti, kun tapasit Herran. Se päivä muutti elämäni. Sen jälkeen en ole pelännyt enää mitään. Täällä on hyvin tyhjää. Perjantaina tämä koko paikka oli aivan täynnä väkeä. Ehkä kukaan ei uskalla tulla tänne, mutta meillä on nyt tämä aamun hiljainen hetki. Mutta minä tahtoisin kiittää Joosef Arimatialaista, kun hän luovutti hautakammion Herran hautaamista varten. Nyt hän on ainakin turvassa kaikilta uteliailta ja kostonhaluisilta. Tuolla on joku. Miehet vartioivat hautaa, sotilaat. Se siitä sitten. Miten me ikinä päästään niiden ohi? Keitä te olette? Ettekö tiedä, että teillä ei ole mitään asiaa tälle alueelle? Olemme Jeesuksen ystäviä. Ystäviä. Ja haluaisimme tulla voitelemaan hänen ruumiinsa. Meillä on maaherra Pilatuksen käsky vartioida tätä paikkaa. Ketään ei saa päästää lähellekään hautaa. Älkää peljätkö. Tiedän, että etsitte ristiinnaulittua Jeesusta. Ei hän ole täällä. Hän on noussut kuolleista, niin kuin itse sanoi. Tulkaa katsomaan vaikka itse hautaa.
Katsokaa paikkaa, jossa hän makasi. Menkää kiireesti kertomaan opetuslapsille. Hän on noussut kuolleista. Hän menee edellänne Galileaan. Siellä saatte nähdä hänet. Tämä on minun sanomani teille. Kuulitko, mitä minä kuulin? Vai näinkö unta? Alanko olla surusta niin sekaisin, että alan nähdä näkyjä? Se oli enkeli. Hän sanoi, että Jeesus on noussut kuolleista. Voiko se olla totta? Jos se on totta, niin kaikkien muidenkin pitää saada tietää. En voi käsittää, olen sanaton, sekaisin on pää. Näitkö sinäkin kirkkaan enkelin? Viestin kertoi hän hämmästyttävän. Mennään kertomaan, kuka uskoo sen. Nousi haudastaan, Herra ihmisten. Kivi poissa on, kaatui sotilaat. Tieto mahdoton, kuinka sen nyt jaat? Nyt mennään kertomaan, hän voitti kuolemankin, hän nousi haudastaan, jo väistyi sururankin. Se ihmetykseen vaihtui, yö synkkään sumu haittui, jo nousee kiitos soimaan, uskomme Herran voimaan. Taivas viestin toi, uskokoon ken voi. Kaksi naista saa tämän todistaa. Elää Herramme, totta on nyt se on valtavaa. Kaikki kuunnelkaa. Nyt mennään kertomaan, hän voitti kuolemankin, hän nousi haudastaan, jo väistyi sururankin. Se ihmetykseen vaihtui, yö synkkään sumu haittui, jo nousee kiitos soimaan, uskomme Herran voimaan. Avatkaa. Me täällä olemme. Meillä on asiaa. Mitä te täällä teette? Tulkaa sisälle. Me näimme Herran. Te siis pääsitte voitelemaan hänen ruumiinsa. Meidän ei tarvinnut tehdä sitä. Ei tarvinnut. Arvasinhan minä, että te ette pääse sisälle sinne hautaan. Kuulitko? Me näimme Herran. Niin, mutta juuri äskenhän te sanoitte, että ette päässeet voitelemaan hänen ruumistaan. Vai siis pääsittekö sittenkin? Ei, me näimme hänet puutarhassa. Herra elää. Enkeli sanoi, että teidän pitää lähteä Galileaan. Siellä te saatte nähdä hänet. Ja Herra käski viedä tämän saman sanoman kaikille muille. Hys! Täällä voi olla seinilläkin korvat. Suru on sekoittanut päänne. Näette ja kuulette joutavia. Herra on haudassa ja pysyy. En usko sanakaan. Juuri näin. Te naiset puhutte omianne.
Juuri niin. Naiset puhuu omiaan. Naiset puhuu omiaan, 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 kaikki sen nyt kuulee. Naiset puhuu omiaan. Haudattua vainajaa eläväksi luulee. Naiset puhuu omiaan. Naiset puhuu omiaan, taas on nähnyt joku niitä uniaan. Naiset puhuu omiaan, täyttä sopaa vaan. Naiset puhuu omiaan, kuka uskoo heitä? Sotilaiden etenkö tipu enkeleitä? Naiset puhuu omiaan, eivät ruumiit puhu, eivät tosiaan. Voitaisinko lopettaa tämä turha huhu? Jos se sittenkin totta olla voisi, enkelikö taivaasta suuren viestin toisi. Vapahtajan annettiin kuolla ristin puolle, kivi raskas kannettiin Herran haudan suulle. Entä jospa sittenkin uskoa en saata, kuinka siipi enkelin viistää voisi maata? Kuolleista hän heräisi, saanko nähdä Herran? Oppilaansa keräisi Jeesus vielä kerran. Väitin, että tunne en tuota pilkattua miestä. Loppuun asti kantaa saan varmaa syyllisyyden iestä. Petin oman Herrani, vaikka lupasinkin toisin. Saanko koskaan anteeksi? Voi jos vielä voisi.
Maailma on sekaisin, Herramme kun kuoli. Pietarin on vallannut syyllisyys ja huoli. Tuomas ei voi uskoa, selitys ei auta. Jotkut kun väittävät, tyhjänä on hauta. Maailma on sekaisin, hämmennys sen täyttää. Herramme poissa on synkältä nyt näyttää. Turhaanko liityimme profeetan tuon joukkoon, joka nyt pakenee. Pimeyden loukkoon. Mistä te oikein keskustelette, matkamiehet? Taidat olla ainoa muukalainen Jerusalemissa, joka ei tiedä, mitä siellä on näinä päivinä tapahtunut. Mitä te tarkoitatte? Sitä, mitä tapahtui Jeesus Nasaretilaiselle. Se mies oli tosi profeetta, voimallinen sanoissa ja töissä, sekä Jumalan että kaiken kansan edessä. Meidän ylipappimme ja hallitusmiehemme luovuttivat hänet tuomittavaksi kuolemaan. Ja ristiinnaulitsivat hänet. Olemme kuitenkin eläneet siinä toivossa, että hän olisi se, joka lunastaa Israelin. Nyt ovat muutamat naiset saattaneet meidät kerta kaikkiaan hämmennyksiin. He kävivät varhain aamulla hänen haudallaan, mutta ei he löytäneet hänen ruumistaan. Ja lisäksi he kertoivat nähneensä enkeleitä, jotka sanoivat, että Jeesus elää. Muutamat meistä meni haudalle ja totesivat, että asia oli niin kuin naiset olivat sanoneet, mutta Jeesusta he eivät nähneet. Voi teitä ymmärtämättömiä. Noinko hitaita te olette uskomaan kaikkea sitä, mitä profeetat ovat puhuneet? Juuri niinhän Messiaan piti kärsiä ja sitten mennä kirkkauteensa. Jää vielä luoksemme. Päivä on jo kääntymässä iltaan. Isä,
Kiitos tästä leivästä, jonka annat meille ravinnoksi. Herra, miten on mahdollista, että me emme tunteneet häntä? Eikö sydämemme hehkunut innosta, kun hän kulkiessamme puhui meille ja opetti meitä ymmärtämään kirjoitukset? Vierellämme sinä kuljet, rakas Herrani, vaikka usein kätkettyinä ovat kasvosi. Sinä annat kantaaksemme kuorman sopivan, samaan pöytään kutsut ystäväsi, poika Jumalan. Auta, että voimme toisten taakkaa lievittää, ettei matkatoverilta polku kesken jää. Auta, että valo syttyy silmiin uudelleen, ohjaa itse askeleeni, että muille hyvää teen. Emme huomaa sinua vieraan ainoastaan, pienissä ja heikoissa tulet meitä vastaan. Anna meidän osoittaa vieraan varaisuutta. Itse tulet vieraaksi, se on salaisuutta. Vierellämme sinä kuljet, koko matkan jaat. Annat meille matkaeväät, sanat voimakkaat. Toivo kasvaa rohkeudeksi, auta luottamaan. Sinä Herra vieraksemme saavut aina uudestaan. Emme huomaa sinua vieraan ainoastaan, pienissä ja heikoissa tulet meitä vastaan. Anna meidän osoittaa vieraan varaisuutta. Itse tulet vieraaksi, se on salaisuutta. Taas. Avaa. Tulkaa. No. Me näimme Herran. Aluksi emme tunteneet häntä, mutta sitten hän mursi meille leipää ja ymmärsimme, että se on Herra. No, mekin olemme kyllä kuulleet, että Herra on noussut kuolleista. Rauha teille. Miksi te olette noin kauhuissanne? Miksi teidän mieleenne nousee epäilyksiä? Katsokaa minun käsiäni ja jalkojani. Minä tässä olen eikä kukaan muu.
Koskettakaa minua. Nähkää itse. Ei aaveella ole lihaa eikä luita, niin kuin te näette minussa olevan. Tuomas, tule tänne. Arvaa mitä. Me näimme Herran. En usko. Jos en itse näe naulan jälkiä hänen käsissään ja laita sormiani niihin ja laita käsiäni hänen kylkeensä. Minä en usko. Ei. Oi. Kuinka voisi uskoa, mitä huutaa? Kadulla ja kujilla kilvan puhutaan. Kuinka voisi uskoa, jos nyt näen kokemusta toisien, minä epäilen. Epäilen. Kuinka voisi uskoa Herran elävään? Silloin omin silmin näin, kuollut oli hän. Kuinka voisi uskoa, jos nyt näin kokemusta toisien, minä epäilen. Epäilen. Kuinka voisi uskoa, uskokaa te vain. Varmaan epäuskoisin, olen näillä main. Kuinka voisi uskoa, jos nyt näin kokemusta toiseen, minä epäilen. Rauha teille. Ojenna sormesi. Tässä ovat käteni. Ojenna kätesi ja pistä ne kylkeeni. Älä ole epäuskoinen, vaan usko. Minun Herrani, minun Jumalani. Sinä uskoit, koska sait nähdä minut. Autuaita ovat ne, jotka uskovat, vaikkeivät näe. Jeesus, et kesken jätä työtäsi minussa. Vaikka on huoli ja hätä, kaikki on lukossa. Jeesus, et kesken jätä, työsi viet päätökseen. Heikkoa uskoa tätä, vahvista hiljalleen. Kaiken saamme armosta. Kukaan ei voi kerskua. Ihmeellinen Jumala, kiitän sinua. Epäilyn tunnet, Herra, halveksi ketään et.
luoksesi tänään kutsut myös epäuskoiset. Silloin kun emme jaksa astua askelta, pysähdyt vierellemme, heikkojen auttaja, kaiken saamme armosta. Kukaan ei voi kerskua, ihmeellinen Jumala. Kiitän sinua, kaiken saamme armosta. Kukaan ei voi kerskua, ihmeellinen Jumala. Kiitän sinua. Simon, Johanneksen poika. Rakastatko sinä minua enemmän kuin nämä toiset? Herra, sinä tiedät, että olet minulle rakas. Kaitse minun lampaitani. Simon, Johanneksen poika. Rakastatko sinä minua? Sinä tiedät, että olet minulle rakas. Ruoki minun karitsoitani. Simon, Johanneksen poika. Olenko minä sinulle rakas? Herra, sinä tiedät kaiken. Sinä tiedät, että olet minulle rakas. Ruoki minun lampaitani. Totisesti, totisesti. Kun sinä olit nuori, sinä sidoit itse vyösi ja menit minne tahdoit. Mutta kun tulet vanhaksi, sinä ojennat käteesi ja sinut vyöttää joku toinen, joka vie sinut sinne, minne et tahdo. Sinä annoit anteeksi, petin lupaukseen. Minä olin pelkuri, tunnustan nyt sen. Ihmettelen suuruutta, armon syvyyden. Sinä olet rakkaus, lähde hyvyyden. Sinä voitit kuoleman, Jeesus auttaja. Saavuit sinne, missä on kaikkein vaikeinta. Pidä kiinni kädestä, nosta murheesta. Häpeästä vapauta, Herra armahda.
Minä lähetän teille sen, minkä isäni on luvannut. Pysykää tässä kaupungissa, kunnes saatte voiman korkeudesta. Te saatte voiman, kun Pyhä Henki tulee teihin. Ja te olette minun todistajiani Jerusalemissa ja koko Juudeassa, aina maan ääriin asti. Minulle on annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Menkää siis ja tehkää kaikki kansat minun opetuslapsikseni ja kastakaa heitä Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen ja opettakaa heitä noudattamaan kaikkea sitä, mitä minä olen käskenyt teidän noudattaa. Ja katso, minä olen teidän kanssanne kaikki päivät maailman loppuun asti. Kasvojen